No niin, kotien pikku kokkaajat siellä, tervetuloa tänne kotikeittiön maailmaan. Tällä kertaa valmistamme sellaisen fish and chips -tyyppisen ratkaisun, että paistelemme tuossa tuollaisia valmiiksi paneroituja seitifileitä ja siihen sitten lohkopottuja ja tekastaa siihen sitten tämmönen kermaviili kastike, semmonen kylmä kastike siihen tekaistaan. Nyt lähtee oikeastaan siitä liikkeelle, että tehdään tuo kastike maustumaan, pannaan se sitten jääkaappiin siitä. Niin, sitten lähdetään tästä maustelemaan tätä kermaviiliä. Lähdetään nyt siitä, että pannaan sinne vähän suolaa. Semmonen tommonen sitruunapippuria tietysti. Noita ikkejä. Vähän valkosipulia laittaa sinne. Tähän voi sitten kokeilla välillä, että miltä maistuu ja laittaa sinne ihan oman maun mukaan. Täällä on tässä tilliä. Tillihän. Ollapa tuore tilliä. Eipä ole. Tuommoinen pikku nokari sinappia. Ihan semmonen pienen pieni. Sitten jos vähän tästä sekoitetaan. Joo. Ihan hyvä. Pannaan vähän valkosipulia lisää. Pitäisikö sitä vähän öljyä? Vähän suolaa. Siitä sitten jääkaappiin. Noita ikkä sitten jatketaan. Nyt pannaanpa lohkopotut uuniin. Semmonen määrä, että yhdellä istumalla menee, jaksaa syödä sen verran. Tämmönen pannaan siihen pikkusen ruiskautetaan öljyä, että ne ei kovin kuivaha. Tulee kuitenkin semmosia rapeita hyviä sekoilua. Öljyt sinne joka puolelle. Uuni saa olla aika lämmin, 225 ainakin. Ainakin lämpöjä. Joo, sitten kalanpaistot. Siinäpä ei mitään ihmeellistä ole. Lohkoperunat on ollut jo tovi aikaa uunissa, niin nyt ruvetaan paistelemaan nämä kalat tästä. Niin öljyä siihen pannuun ja pannaan nyt pari riekaletta siihen. Semmosella 4 hissuksen paistellaan. Semmoinen 5-6 minuuttia per puoli. Kas niin, siinä on sitten perunat jo lautasella. Nostellaan kalat siihen. Kalat siihen vierelle. Noin ja perunalle vähän suolaa pitää laittaa. Tommoinen ripsaus ja sitten
tuota raikasta kastiketta siihen. Tuossahan sitä voi dippailla. Voi tietenkin perunoille vielä jotain ketsuppia, jos haluaa. Tämmönen satsi tällä kertaa.